tarvita, kun firmware päivittyy. Tosiaan 5 kohdetta asennetaan, boksi tuli, laari tuli toho. Ja nyt tosiaan tulee tästä käynnistyksestä niin tommonen mittaripalkki, mikä vaan ilmoittaa, että MacBook Prohon tulee firmware-päivitys. Tämä varmaan johtuu tuosta OS X Lionista, mikä julkaistaan ensi viikolla tosiaan. Niin tosiaan tähän Prohonkin tulee, MacBook Prohon tulee nyt sitten päivitys. Ja mehän otetaan semmonen, me halutaan katsoa, miten tämä päivittyy. Tosiaan OS X Lion yhteen sopivaksi firmwaren kannalta. Kai siellä jotain bootcamp-päivityksiäkin tulee sen mukana sitten, todennäköisesti. Uskoisin, haluaisin uskoa ja varmasti ajattelen, että on siellä. Vähän kauemmin kestää käynnistyä, mutta ei kuitenkaan kauhean kauan. Ja siinä se on. Päivittyi. Tässä katsotaan tietoja tästä Macistä, mitä se sanoo. No se vaan sanoo tosiaan taas, että Core i5 ja ohjelmasta 10.6.8 päivitys, mutta ei näe tässä hyvin. Nyt näkisi ehkä paremmin. Tommonen kone on tää tämänhetkinen kone nyt, mikä on juhtana tässä. 2.3 GHz Core i5. Se riittää mulle ihan hyvin tällä hetkellä. 4 gigan 1333 MHz DDR3 RAMmi. Monen keskitason kone tämä nyt on. Ja OS X pyöri, OS X tosiaan Leopardin viimeisin 10.6.8. En tiedä tuleeko Lionia, jos tulee, niin sitten kun on taas rahoissaan, niin tulee.